Kuulemma olympialla liikkuu meidän meta. Käydään katto, kenen vuoro tänään dela. Pannaan auton parkkiin, etsitään diileri. Täältä saapuu 2 huppupäistä killeri. Kierretään olympiaa etsien meta. Siellä Ahmedin ovelle meidät opastetaan. Vilautetaan novi silmän 2 hunttia. Mennään sisään ja painetaan novi kiinni. Kysytään oisko mitä kovempaa kuin piri. Ja Ahmedin vilauttaa meidän metapussi. Jääpala painaa mutkan Ahmedin ohimon. Kulje meidän kanssa taikka elämässä ohion. Kävellään baronille, tungetaan se kontti. Meidän tarvii saada siltä meidän 5 tonni. Ajetaan Chrysleri Kyröjoen ranta. Heitetään Ahmedin polville santaa. Tästä yksi elämä jatkuu tai katkea. Jos vedä sormeen, niin ase laukeaa. Jos haluat pitää eheänä sun takaraivot, niin kerro missä meidän massit on. Ahmedin räkäsee päin P-naama. Sitä alkaa selkeästi vituttamaan. P-vene autolle hakee sieltä lapio ja pieksee paskaksi Ahmedin kallon. Vitun idiootti, mitä menit tekemään? Me ei tulla koskaan meidän rahoja näkemään. Se hakkaa lapiolla kaulan poikki ja potkii ruumiin Kyröjoen koskiin.